Täällä oltais lähdössä Pohjanmaalla Toholammilla niin tuluva melonta perinteinen. Mutta ei joka vuosi ei pysty tekemään, ettei tuluva veet on niin makioita. Tässä näkee tätä viljelystä molemmin puolin peltoja ja tuonne päin lähdetään menemään. Ja tuolla menee parissa kohtaa niin tie yli vesiä. Mitkä fiilikset? Hyväthän ne on fiilikset. Tyyni keli ja hanhet parveilee vaan ympärillä. Niitä on näkynyt kyllä paljon nyt. Mutta lähdetäänpäs menemään. Tämmönen on kalusto nyt tällä kertaa. Nyt se on varmaan parempi. Joo. Meneekö sä kumpaa? Mä voin mennä kärkeen, sä saat tulla. Vaihdetaan sitten aina kuvaajaa väliin. Joo. Mene sä vaan ensin. Niin sulla ei ollut Tukko kyyti! Täällä melotaan Särkimäen pelloilla. Hanhiparvi lentää, tuolla menee isoja. Se on 13.4. Käydään kahtoo tuossa, että vesi tulee tuosta tie yli. Että on vähän laskenut veenpinta vissiin, kun se nui oikein poosaa tuosta. Voidaan tehdä semmonen keikautus. Niin joo. Siinä menee tie tuolta ja tästä läpi ja jatkuu tuonne päin. Tulee vähän Torniojoen lohesoutu mieleen. Lähdetäänkö tuolta koukkaamaan? Täällä ollaan puitten välissä menossa. Tuossa menee Lestijoki. Lähdetäänpä sinne päin. Siellä on vähän mökki tuluvaalle jäänyt tuo. Mitä? Mökki jäänyt vähän tuluvaalle. Mutta on se varmaan vielä korkealla kivijalalla. Niin päästäänkö me tuonne? Olisiko meidän tosta pitänyt mennä yli? Niin. Siitä ei ainakaan pitkälti kokeilla. Ei. Jos me sit pukittais, kato. Ei tiedä sitten tuolta, voihan sit tuoltakin mennä. Voi. Joo. Tähän istuttiin. Joo, mennäänpä tästä. Mullakin oli hyvä ajatus, kun mä en ottanut kumisaappaita ollenkaan mukaan. Että Meinasin laittaa nahkasaappaat, mulla oli jalat. vaelluskengät. Niin. No, mennäänpä sieltä reunan kautta. Niin. Siinä on linnunpesä tuossa. Se on tuluva vara jättänyt siihen. Minkälaiset fiilikset on? Ei mukavaa hommaa. Tekisikö mieli savotoimaan? Ei, kyllä tämä on ihan riittävän harvaa. Kanootilla täällä väliin. Joo, täällä on vähän jäätä. Lähdetäänkö me tuonne päin sitten koukkaan?
Menisikö se tuosta kuusten välistä? Jarrutapas vähän. Ai sä katopako jäätä. Mennäänkö tästä tuonne? Siinä on hauellakin pitkä matka nyt uida niinkö? Niillä vähän lääniä. Niillä on aivan erilaiset nyt tapajat heti. Päästäisikö me tuolta jään läpi tuosta? Niin. Varmaan tuota oikein. Joo, mennään täällä. Vielä on jäätä. Mennäänkö me mitään reittiä? Päästäänkö me tästä oikealta puolelta menee Papualle vai? En tiedä, se varmaan on jäässä se Papua vielä. Että pitäisikö meidän tuosta koukata tuolta? Siellä on valkoista. Niin. Mennään vaan sieltä, se on tuolla sitten se painaa, se puroo siellä. Sinne jäi taikamehtä. On ne hiirillä ja kaikilla niin melkoinen, niin että mihin ne nousee turvaan. Että noissa on varmaan aika paljon hiiriä nyt tämmöisillä kankailla. Kaikkea muutakin eliöstyä. Se on melko karu herätys niillekin talven jälkeen, kun yhtäkkiä niin kylmä talvin loppuu ja vesi nousee ja sitten pitääkin jo juosta, että pääsee turvaan. Siinä on hengenvaara, ettei saa mennä lähelle. Kyllä tämä vielä pilkkiään kantaiset. Siinäkin kävi kalaa pyörähtämään. Joo, teräsjäät. Ja nyt aletaan palautumaan taas tänne jokiuomahan, että tämä pieni koukkaus, niin tämä oli sitten vaan noita peltoja pitkiä. Pätkä mennään jokia taas pellolle. Niin, tästä tuohon koivujen tykö ja siitä tuosta saunan vierestä niin lähdetään. Se voi olla tuo saunakin, että se ei tänä iltana lämpene. Virtaus vähän kasvaa tässäkö. Joo, lykää aika hyvinkin. Se varmaan menee suuri päävirtaus tämänkin kautta. Menee nyttenkö se lykää. Se vähän kääntyy tuolla. Joo. Tähänkin niin monesti niin
jos Pilikillä tulee käymään, niin tähän ajaa auton, tähän tulee tie tuosta tähän. Joo. Saa jättää tähän parkkiin ja sitten kävellä Pilikille. Aika kova virtaus käy tässä Pikkupapua kohti. Kohta mennään sen tie yli, katsotaanpa, että onko siinä Päästäänkö me tähän? niinkö on semmonen virtauskin. Mennäänpä oikealta puolelta tuolta. Tuolta ne on. Niin. Tässä voi olla sen verran matalasti, kun näyttää virtaavaa aika kovin. Sielläkin 2 heinäriä lähti lentoon. Ei päästä lajo sisälle menoa. Ei. Ja säkin on joskus Torsapassissa ollut. Siihen on joku nämä ampunutkin haulikolla. Niin joo. Sekin on vaan muinaismuisto. että Montako hirttä se on? 4 hirttä näkyvissä siinä. Mäkin ollut tää Jokilaakso, niin oikeastaan tästä lajolta, kun mennään tuonne, missä näkyy tuo maitokolmio, niin tässä on ollut semmonen 100 latua tässä Jokilaaksossa. Ja nyt tässä ei ole muutama lato enää, että se maailma muuttuu pikkuhiljaa. Alako satelee vähän vettä? Nyt ois kalakeli. Joo, nyt kuule. Ei mitenkään pahasti, kun nätisti kaunailee tuossa. Joko siellä joku Volvo-pentaa käynnisteleekö? Kuulostaa Niin. keskimoottoreita lyön käyntiin. Varmaan Haaponiemen Pasi, että Pasille terveisiä vaan, että homma vaan se puuvene takaisin. Joo, tuossa on Linnanmäki ja tässä on tää mehtä Linnanmäen takana. Päästään ihan tänne reunahan tulee ja komian näköistä. Paljon täällä on vettä kyllä, että siellä on. Kato, kun puskee tätä ojasta, kato vietä. Tai tämmöstä. Niin joo, että se on vähän ruskeampaa vettä. Se savi lähtee. Niin joo. No iso haapa ihan. Sillä riittää nyt juurille vettä siinä. Alko vähän tuo vesisadekin, niin ei enää niin kastele, kun tuo vaan piskottaa. Aika leviä järvi tässä nyt on tämmönen. Mahtuukohan tuosta Meijerisillalta mennä? Saapa nähdä, miten käy. Se on vähän semmonen, että sitten on sitten mentävä, että sitä ei pysty enää kyllä kääntyä, kun siihen on menossa. Siinä on niin kova imuja. Joo, kyllä se varmaan sieltä ainakin jotenkin menee sieltä. Vedetään keuhkot täyteen, niin etikö semmonen pullon korkki nousee sillan jälkeen. Joo. Mutta siinähän on se sillankorvan ravintola heti siinä, niin pääsee kuivattelemaan. Niin joo. Käy tuommoinen vakava tapaturma. Se on näyttävä sisään tulla. Oikein niitä lamppilainen. Ja vielä täältä Parhialaa suunnalla. Tämmöisessä, nyt tullaan tähän Jokiuomalle takaisin, niin pitää olla äärimmäisen tarkkana, että jäälauttoja, uppotukkeja, niin tosi helposti kaataa kanootiin. Että Pyöröpaaleja. pyöröpaaleja voi olla ja vaikka mitään liikkuvia esineitä. Tää ei oo niinku sama homma kuin kesällä on. Ja aina pitää olla vähän kahtottuna rantaa, mihin on helppo uija, jos sattuu, että kippaa. Että ei se mikään uusi juttu ole, että meillä kaatuu.
Niinkö? Joo. Mä katsoin, että kuinka matalaksi täällä pääsee. Joo. Joo, tämä riittää. Täydellinen. Tää oli heti niin slimmi, että Joo. ei mitään hätää. Mä ajattelin, että tarviiko tulla istua tuohon kanotin lattialle, kato. Joo. Jos se jää kiinni. Sitten pikkuhiljaa hivuttaa siinä vejossa. Joo, käydään vatta sisään. Tullaan tänne. Lähestytään Meijerisiltaa ja siinä on maitokolomio. Kyllä täällä vähän virta käy. Mennään tästä pikkuomasta. Joo. Palaako mulla valo? Ei. Sammu. Niin. Keviä. Sinä on kuvia. Pääsis tuohon terassille nytten meloon. Se olisi ohi nyt. Palataanpa taas uusiin kuvioihin. Ei ole kyllä. Oli kyllä mukava reissu, että ei voisi paljon paremmin tätä lauantai-iltaa viettää. Niin. Se on aivan makiaa. Kyllä nämä on aina tämmöisiä extempore-reissuja, että kiireinen arki, niin ei tahdo ne keretä suunnitella ja ehkä hyvä näin. Palataan.